kaikki kyyneleet sai jäädä taas. Oi minkä voiman löysin, suuren voiman lähteen elämääni, ja kaikki kyyneleet on jääneet taas. Keskittyen kuuntelen nyt mua. Luulin, että olin onnellinen, mutta paha sai mut koukkuunsa. Syötti mulle valheen taidokkaan, vain osa sekunnista. Olin joutua mä pimeyteen, ja siinä hetkessä sain syntini mä anteeksi. Kuuntele siis tarkasti, älä jätä ratkaisuasi päivän huomiseen ja taas huomiseen. Et enää huomista välttämättä näe ollenkaan, siis turvaa nyt Jeesukseen.